Kaupunkiradio. Eli ensimmäisenä lempinimesi. Tuuttis. Öö, mitä harrastat? Sy sy Syntetisaattoreita. Öö, mikä on suosikki elokuvasi? Toi on, toi on ihan mahdoton kysymys. Koska se valinta Titanic ja Ace Ventura 2 välillä on vaan mahoton. Ja toisaalta, Ace Ventura, tai sillä lailla, että jos Ace Ventura 2 on siinä, niin kyllä siellä sitten pitää olla myös The Mask, joka on kuitenkin ihan tosi, tosi hyvä leffa. Ihan niin, tosi hyvä. Tuota, tuota, ihan tosi tosi hyvä leffa, niin toi on, to, toi on ihan mahoton kysymys. Joo, mutta siinä oli kuitenkin pari vaihtoehtoa. Yeah. No entä, miten se olisi suosikki TV-sarja? Siis mä en ole itse asiassa katsonut tv vuoden 2007 jälkeen, mutta niin kuin ennen sitä, mikä hän voisi olla lempari. Mä, en, niin kuin, mä en edes muista, että mitä mä oon katsonut sieltä TVstä. No, sehän on ihan okei. No, olisiko sulle jotain tämmöistä herkkuruokaa? Blinit. Entäpä lempiväri? Purppura varmaan. Mm, lempituoksu. <laughs> öö. mä oo, siis, mikä mä olisi mun lempituoksu. Kyllä semmonen just tota, tuoreen vinyylin tuoksu on kyllä aika hyvä. Mut ja siis vinyylilevyn, ei minkään semmosen vinyylimaskin tai puvun tai... Vinyylilevyn, hyvä <laughs> tarkennus. <laughs> uh, Lempi täyte Täyte. täyte Minkä täyte? Täyte. Täyte. Lempi Tota. Siis se on tota se le lempitäyte. ehkä. Tulee käytetty aika paljon. Joo. No. lempidinosaurus. dinosaurus. Toi on kyllä jotenkin, kans toi just tuollaisten, mikäköhän mikä, siis mun tekis mieli tavallaan sanoa, että joku velosi raptor, mutta sitten Tavallaan tekisi mieli ehkä olla mälsä, mutta kyllä totuus on se, että se on Velociraptor. Velociraptor on ihan cool. Ja, ja mun mielestä siis vielä, että kun nyt, nykyään uskotaan, että Velociraptoreilla on niin sulat, niin mun mielestä ne on entistä magempia sen jälkeen. Me itse asiassa puhuttiin tänään Velociraptoreista ja niiden sulista aiemmin, Joo. että hyvin on hyvin messissä niin, siis päivän mä saa, teorioissa. Mä, sa, mä saatan olla vähän tämmönen maverik, mutta mun mielestä ne on vaan parempia sulkien mm. No. no. Tuutti Märkä, kerro, että mikä on sun lempikouluaine? Tota noin. Toi on, kyllä, toi on kans tosi kyllä pahasta. Paitsi täällä sitkin on niin kauan, kun on ollut semmosia niinku varsinaisia aineita. Mutta kyllä niinku kielet on ollut mulla mul, mul vahva. Ehkä äid, siis äidin kieli on muuten varmaan silloin, kun sitä joskus kauan sitten on viimeksi opiskellut. No entä sitten se inhokkiaine? Kyllä liikunta on heikkous. Liikunta on heikkous. Joo, no. Liikkuminen on vaikeaa. <hä>, niin. Äh, toive ammatti. <coughs> Kyllä varmaan joku No, no yksi semmoinen, siis periaatteessa mä tavallaan nyt työskentelen tosi pi, semmoisessa pitkäaikaisessa toiveammatissa että kyllä muusik, muusikko on ollut sillä lailla eteenpäin, mutta sitten sit jos pitää valkkaa joku muu, mikä ei ole vielä toteutunut, niin kyllä esimerkiksi koomikko on semmonen, mistä mä oon haaveillut, vaikka mä en nyt kuulosta niin kauhean eloisalta. Komikka on vaikea laji, mutta siitäkin on monenlaisia tyylejä no millainen supersankari olisi Tuutti Semmonen... Semmonen niinku... Joka yrittää kovasti, mutta ei pelasta ketään. Oisko jotain hyviä supervoimia tai minkälainen asu? No siis supervoima, supervoima olisi varmaan, niinku, että jos olisi valkata semmoisen supervoiman, minkä haluais itselle, niin supervoima olisi ehdottomasti se, se että sitä supertuutista, niin sitä ei, ei vituta sää Joo. ollenkaan. Sitä, sitä, ei vaan voi ottaa päähän, niin kuin, että millainen sää on. Mikä ai se asu? Esimerkiksi. No niillä pitää olla jotkut trikoot, mutta toisaalta jos se keho on mun oma, niin sitä trikoot on vähän semmoinen riski, Riskiveto tavallaan, mutta sitten toisaalta sen täytyy olla kuitenkin semmoinen niin niiden pahisten mielestä semmoinen pelottava hahmo, niin sanotaan, että semmoiset musta, mustat trikoot. No joo. No kenet sä haluaisit tavata? Ihan kenet vaan. Niitä on tietysti varmaan aika mon, monta, mutta tota, niin, niin, kyllä toi Snoop Dogg olisi aika siisti tavata. No, kuka on sun paras ystävä? Mä en kyllä, kyllä aseta mun ystäviä mihinkään semmoiseen hierarkiaan. Nyt jos joku niistä kuuntelee, niin sit mä saan kuulla siitä, jos mä nyt sanon tässä. No, mikä on ollut parasta tänään? No siis mä en itse nukkunut tuossa yöllä ollenkaan, joten mä oon tänään ehtinyt tota niin. niin... Mä oon siis mä, mä itse asiassa. Mä katsoin niinku. Mulla on semmoinen prosessi käynnissä, että mä oon yrittänyt valkkaa niinku uusia aurinkolaseja, koska mun vanhoissa puisissa laseissa on semmoinen halkeama, mikä tuli niihin viime kesänä, kun joku fani heitti kolikolla mua naamaa ja osui osu se kolikko niihin laseihin. Niistä mä oon vähän semmonen, että jos mun pitää niinku ostaa jotain, niin se useimmiten jää tekemättä siksi, että se on niin törkeän vaikeeta. sitten mä oon käynyt läpi aurinkolaseen, jos, jos mulla on tarkat kriteerit, niin oikeastaan koko yön. Ja se on ollut kamalaa, mutta, mutta samalla mun on pakko vastata, että se on ollut parasta, koska en mä oo tehnyt mitään muuta tänään vielä. Kelpa vastaus. No, mitä sä haluaisit tuttimerkö oppia? Mä haluaisin oppia Mä haluaisin oppia käsikirjoittaa näytelmiä ja elokuvia parem paremmin. No, kuka on sun sankarisi? Jaa. <hys> Jaa. Tota niin, niin. Kyllä, no siis. Ne on niin vaikeet. Maailmassa on niin paljon hyvää hyvää jengiä. Sitten nyt mun pitää miettiä, että ketä kaikkia mä... Voit se jeesaa, että ketä kaikkia maailmassa nyt olikaan? Ketä kaikkia maailmassa oli? No siellä on kaikenlaisia tyyppejä. No mitäs voisi olla sankareita? No... No joku... No, mit, ketkä on semmosia klassikoita, joku... Ehkä Gandhi. Joku Gandhi, joo, sit Nelson Mandela. No, niin. no, no, ne on siis molemmat ihan hyvin, mutta sitten tavallaan just tässäkin on se, että ei nyt ei mieli niinku, tai tavallaan, että en, Kyllä mä arvostan niin kuin niitä. Sitten Matti Vuori on tietysti ollut semmoinen suomalainen sankari ja niin tolleen. Mutta niin, tosi vaikea, tosi vaikea. Tosi vaikea, onhan niitä juu. No, kun kukaan ei näe, niin mitä teet? No mitäs kaikkea sitä tulee niin kuin tehtyä? Ei. Onko se jotain salaisia paheita? Niin kun, mie, no kun mä mietin just, että onko se jotain... No siis silloin, kun kukaan ei näe tai enemmän kuin kukaan ei kuule, mistä mä oon jäänyt kyllä monta kertaa mun elämässä tosi kiusallisesti kiinni, niin tulee kyllä just laulaskeltuu ja, ja, ehkä räpättyy niin itsekseen. Niin silloin tulee räpättyä ja lauleskeltua, kun kukaan ei kuule? Niin. Joo. No tota... Myös silloin, kun kaikki kuulee. Ja niin, joo. No, mitä sä sanoisit, että maailma olisi parempi paikka, jos? Maailma olisi parempi paikka, jos, jos tunteen ei annettaisi vaikuttaa rationaaliseen ajatteluun. Alright. Haluaisitko vielä lähettää jotain terveisiä jollekin tässä? Terveisiä vaan nyt sitten. Terveisiä <laughs> nyt sitten, se on helvetin hyvä. Tota, Laitappa säkin sitten kohta foliohattu päähän, koska meillä on ollut vähän tällaiset mystiset salaliitto äh, salaliittomeiningit täällä tänään. Äh, mutta tässä ensin nyt kuunnellaan vähän väliin tällaista verraten tuoretta tuuttimärköä ja palataan sitten näihin mystisiin tunnelmiin piakkoin. Nopeet märät.